Niin ne ajat muuttuu, Elias. Ennen me istuttiin kaljat kädessä Itä-Helsingissä Kurbilla ja nyt me istutaan mineraalivedellä Töölössä. Eduskuntatalon takana. Me aletaan, Elias, edetä elämässä, kun yksi päivä juotiin jo mineraalivettä Töölössä. Nyt ollaan aamupalalla, käytiin Kalastajan torpassa, nyt syötiin lounaskin Kalastajan torpassa. Tän sais kuulostamaan hienolta, mutta kun totuus on se, että me saatiin eilistä känttyä kahvit aamulla ja sitten lounaillekin saatiin tulla rantaan, koska henkilökunta ei antanut meidän syödä sisällä. Niin miten meni omasta mielestä? Vittu, mä en yhtään tykkää tollasesta, kun menee vähän näin, mutta on niin snadi kulma, että siihen ei oikein kannata mitään muuntoosia ruveta vääntämään. Ja sille ei oikeasti mitään merkitystä muuta kuin se, että mun esteettinen silmä ei siitä vaan pidä. Tällaista välillä on. No, mustat erkat peittää sen tonne ja vetää lampukin paskaksi, kun painaa se päässä.